SAK:n liitot kertoivat keskiviikkona uusista työmarkkinatoimista ja lakkomoukari näyttää jälleen iskevän Suomeen. Miten tästä päästään eteenpäin ja miten työmarkkinoille saadaan rauha? Asiakysymyksen vieraana kokoomuksen kansanedustaja Ville Valkonen. Tervetuloa haastatteluun. Kiitos. Mitä ajatuksia tämä tuleva lakkosuma nyt herättää hallituspuolueen kansanedustajassa? No, olen huolissani, että tässä tilanteessa aiheutetaan näin isoa vahinkoa suomalaisten arjelle ja Suomen taloudelle. Kalliiksi käy. Onko tullut millaisia viestejä elinkeinoelämältä tai yrittäjiltä? No, kyllähän monet pienyrittäjät on ihmeissään, että minkä takia heitä rangaistaan siitä, että on olemassa jonkinlainen poliittinen kiista. Ja sitten tietysti suomalaisilta tulee ihmetystä, että mikä tämän pyrkimys kaiken kaikkiaan on. No, eduskunnassakin nämä työmarkkina-asiat on nyt ottanut vähän kierrosta, että SDP esitti epäluottamusta työministeri Arto Satoselle. Demareiden mukaan hän on antanut väärää tietoa näistä Ruotsin rajoituksista liittyen poliittisiin lakkoihin, niin miten tätä kommentoit? No, hieman on politikoinnin makua. Arto Satonen on erittäin pätevä ja osaava työministeri, joka tekee täydellä sydämellä Suomen eteen töitä parhaan kykynsä mukaan. Jos on ollut jotakin epäselvyyksiä, niin Arto Satonenhan on välittömästi korjannut, tarkentanut ja tässäkin asiassa hänhän oli aiheesta täysin oikeassa. Ehkä termit oli hieman tarkennusta vaativia, mutta täysin oikeassa oli siitä aiheesta, että Ruotsissa ei ole tämänkaltaisia poliittisia lakkoja, eikä niitä oikeuskäytäntö sallisi. Se on nyt tarkistettu Ruotsista asti. Ja sitten, jos ajatellaan muita meidän kilpailijamaita, kuten vaikkapa Saksaa, niin siellähän poliittiset lakot on kokonaisuudessaan kielletty. No hei, tästä päästäänkin näihin poliittisiin lakkoihin. Nyt mä pyydän vääntämään katsojille ihan rautalangasta, että mitä tässä nyt ollaan rajoittamassa ja mitä ei olla rajoittamassa, kun puhutaan poliittisista lakoista. Poliittiset lakot Suomessa on tällä hetkellä mahdollisia rajoituksettomasti, eli sen takia esimerkiksi nyt näin paljon haittaa voidaan tehdä Suomen taloudelle ja yhteiskunnalle. Ja nyt tällä lakimuutoksella, joka on eduskuntaan saapunut, olisi tarkoitus rajata ne yhteen vuorokauteen. Edelleen on mahdollista osoittaa mieltä, on mahdollista osallistua poliittisesti ihan normaalisti, mutta silloin kun on työrauha velvoite työnantajaa kohtaan voimassa työehtosopimuksen osalta, niin silloin yhden vuorokauden mittainen poliittinen lakko olisi ainoastaan mahdollinen tulevaisuudessa. Ja millään tavalla tämä ei liity omiin työehtoihin. Eli edelleen työntekijät saavat omia palkka- tai muita työehtojaan edistääkseen lakkoilla aivan kuten ennenkin. Kyllä. Eli lakkoilu on edelleenkin sallittua. Kyllä, ja se on tietenkin kaikkien oikeus omia asioita edistäkseen. Mutta se, että käytetään lakkoa työkaluna ja vahingoitetaan täysin sivullisia yrityksiä ja työnantajia, jotka maksaa oman palkan sen takia, että vastustetaan hallituksen politiikkaa, niin sehän on kohtuutonta. Ja siihen tällä nyt puututtaisiin. Ja se myöskin parantaa Suomea investointiympäristönä, koska tietenkin kansainväliset yritykset katsoo investointeja tehdessään, että minkälainen toimintaympäristö on. No, tästä on ollut vähän epäselvyyttä, että mitä nyt ollaan tosiaan rajoittamassa ja mitä ei ole. Ja SCP Matias Mäkynen kirjoitti poliittista lakoista viestipalvelu X:ssä, että Suomen perustuslaki estää säätämästä lain, joka on Suomen ihmisoikeusvelvoitteiden vastainen. Niin mä ainakin itse vähän hämmennyt, onko tämä asia nyt näin? No, Matias Mäkynenhän ei meidän perustuslakiamme tulkitse, vaan perustuslakivaliokunta täällä eduskunnassa, jolle kuuluu sitten lopullinen tulkinta vastuu siitä, että mikä on kansainvälisten sopimusten mukaista ja meidän perustuslain mukaista. Ja ei tietenkään hallitus olisi jättänyt tällaista esitystä, mikäli jotenkin ilmiselvästi siinä rikottaisi jotakin keskeistä perusoikeutta. Ja perustuslakivaliokunta sitten joko hyväksyy tai kehottaa tekemään muutoksia. Korostan sitä, että pääosassa läntisen Euroopan maita poliittiset lakot ovat joko huomattavasti rajoitetummin sallittuja tai kokonaan kiellettyjä, eikä niissä rikota mitään keskeistä kansainvälistä sopimusta. No, onko tästä poliittisten lakkojen rajaamista ehkä tietoisestikin maalattu sellaisia uhkakuvia tai jopa väärää kuvaa kansalaisille? No, välillä tulee sellainen vaikutelma, että kyse on jostain ihan muusta kuin itse tästä lakiesityksestä. No, mennään vielä tähän, kun SAK:n puheenjohtaja Jarkko Eloranta kertoi tiistaina, että hän sanoi, että he on pyrkineet kulisseissa neuvottelemaan näihin hallitusohjelmaan kuuluvien uudistusten pehmennyksistä ja hakemaan neuvotteluyhteyttä hallituksen kanssa.
SAK:n mukaan hallitus ei ole ollut kauhean kiinnostunut, niin onko sulla sama tilannekuva kuin Elorannalla? No, hallitusohjelmassahan on linjattu, että mihin suuntaan Suomeen viedään. Sitten jos lainvalmistelu edetessä löytyy parempia reittejä päästä samoihin tavoitteisiin, niin totta kai järkevä hallitus ja eduskunta arvioi sen tyylisiä. Mutta ei voi olla niin, että millään eduskunnan ulkopuolisella taholla olisi pysäytysoikeus mihinkään Suomen tulevaisuuden kehittämishankkeisiin. Ei verolainsäädäntöön, ei liikennelainsäädäntöön, ei puolustuspolitiikkaan, mutta ei myöskään työmarkkinoiden kehittämiseen. Näiden kaikkien uudistusten perimmäinen syyhän on se, että meidän rakas kotimaamme ei pärjää tällä hetkellä taloudellisesti niin hyvin kuin pitäisi, jotta me voidaan näin hyvää hyvinvointiyhteiskuntaa ylläpitää. Eli me tarvitaan taloudellisia uudistuksia ja työmarkkinat on yksi talouden keskeisimpiä rakenteita. Ja meillä on siis auttamattoman vanhat työmarkkinarakenteet, jotka tässä maailmanajassa ei enää millään tavalla sovellu siihen, että me pärjättäisiin kansakuntana. Ja AY-liike on lähinnä keskittynyt vastustamaan kaikkia aitoja, vaikuttavia uudistuksia. Minkäänlaisia ratkaisuehdotuksia ei ole tullut. Jos on tullut, niin on käytännössä ollut joko vesittämistä tai jarruttamista tai jotain muuta. Mitään aitoa, kunnianhimoista vaihtoehtoa ei ole saatu. No, kuulostaako tämä sitten, he puhuu hirveästi kompromissista, mitä heille eilenkin puhuu, että he latasivat pitkän listan hallitukselle. Siellä oli muun muassa ansiosidonnaisten leikkausten vaikutusten keventäminen. Paikallisen sopimisen pitäisi tapahtua työehtosopimusten pohjalta, luottamusmiehen aseman vahvistamista ja siellä haluttaisiin luopua tästä aikuiskoulutustuen lakkauttamisesta ja he myös sallisivat edelleen poliittisluonteiset lakot. Niin miltä tämä lista kuulostaa? Onko tämä nyt sitten vesittämistä vai kompromissia vai mitä tämä on? No, konsensuksella ja kompromisseillakin pitää olla tulosvastuu ja nuohan kaikki tarkoittaisi sitä, että näiden vaikuttavuus jäisi paljon pienemmäksi tai jopa olemattomaksi työmarkkinoiden uudistamisen osalta. Ja Suomi on niin vaikeassa tilanteessa, äärettömän vaarallisesti, isosti velkaantuva maa, matalampi työllisyysaste kuin muissa Pohjoismaissa, elintaso ei ole kasvanut pitkään aikaan, ollaan jopa vaarassa joutuu EU-tarkkailuluokalle, niin silloin me tarvitaan aika merkittäviä kunnianhimoisia uudistuksia. Pieni viilaaminen siellä tai täällä ei tule riittämään, jotta meillä olisi myöskin 30-luvulla, 40-luvulla, 50-luvulla näin hyvä yhteiskunta kuin tällä hetkellä. Suomi tarvitsee rohkeutta uudistua. No, SAK-puheenjohtaja Elorannan mukaan hän sanoi myös, että hallituksen ohjelma on historiallisen epätasapainoinen työntekijöiden suuntaan ja työntekijöiden toiveita ei hallitusohjelmasta löydy, niin miten tämmöisiä väitteitä hallituspuolueen kansanedustajana kommentoi? No, tästähän voi olla moni sitä mieltä, että tasapaino on pitkään ollut liikaa toisessa suunnassa, koska meillä on jäänyt työttömyys niin korkeaksi, koska meillä on jäänyt työllisyys niin matalaksi, koska meidän tuottavuuskasvu, investoinnit on jäänyt niin pitkään jälkeen muista Pohjoismaista, koska me ollaan velkaannuttu niin hurjalla tavalla. Ja eduskunta joutuu katsomaan kokonaisuutta, koko yhteiskunnan etua ja ennen kaikkea Suomen pitkän aikavälin tulevaisuutta. Päätöksiä ei voi tehdä nyt ensi viikkoa silmällä pitäen, vaan 20-lukua, 30-lukua, 40-lukua. 50-lukua. Meidän lapsien lapsienkin pitäisi täällä voida hyvin. Ja tämä on se vastuu, joka eduskunnalla on, että siinä ei mikään etujärjestö voi sanella, että kenen näkökulmaa tässä nyt ainoastaan pitäisi painottaa. No, tilanne on nyt melko vaikea. Niin mikä ihan tämän loppuun, että mikä on Ville Valkosen ratkaisu tähän kiristyneeseen työmarkkinatilanteeseen? No, nyt olisi oleellista, että työmarkkinoilla erityisesti etujärjestöissä rauhoituttaisiin, peruttaisiin nämä poliittiset lakot, keskusteltaisiin esimerkiksi Suomen vientimallista järkevässä hallituksen määrittämässä prosessissa. Sen neuvotteleminen on ollut hallituksen pyyntökin, mutta SAK on lähtenyt neuvotteluista. Ja sitten tämän lainsäädännön osalta niin eduskunta viene eteenpäin suunnitellusti ja eduskunnalla on vastuu siitä, että meidän lainsäädäntö on järkevää ottaa kokonaisuuden huomioon. Ja tietysti haluan muistuttaa kaikkia siitä, että kenenkään ei ole pakko mennä poliittiseen lakkoon. Vaikka liitto komentaisi, niin aina voi työnantajan kanssa sopiessaan mennä töihin, että poliittisiin lakkoihin ei ole pakko osallistua. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos oikein paljon.